Joo, tästä diagnosoitana saatanan pommia, niin ei vikakoodeja, kivalta näyttää. Panna oma datalista. Nokan anturia se heitti, mutta katsotaan. Eikä niinku saatana muutu mihinkään. Ei tue. Keksi mikä tekee tästä hajustekin. Kato kun katsoo tuota peilistä, niin vittu. Tää on tämmönen hajuste. Mä en ole ymmärtänyt näitä pököttejä oikein, mutta katsoo tuota peilistä, niin vähän puskee, pikkusen puskee. Ei vikakoodeja.